No niin, hyvää iltaa täältä Latausuodusta ja ollaan Peräjärvellä taas. Näin. Vai... miksi tämä ukko liikkuu itsestään? Mä en niinku paina mitään näppäintä ees. Nyt se loppu. Mulla jotenkin oli tuo niinku juoksunäppä niinku pohjaa. Mä en tiedä. Mikä onko mä näppäimessä jotain ongelmaa vai onko se joku puki vaan tuo? Tää on ainakin nyt kauhean lakinen peli alussa taas. Painu vittuu saatana. 24 freimiä, jaa. Mutta viimeksi saatti autoa. No, aika vähän sitä saattiin kyllä, mutta... tänään taas jatketaan vähän eteenpäin sitä. Muutama osa laitetaan kiinni. Ei vittu, täällä joku ukkosmyrsky. No niin. Hyvä hienoa. Laitetaan tämä pelkään penkki tänne ainakin seuraavaksi kiinni. Mä oon aina ottanut, että olisi ilta. Jos se niinku jokke sitä soittelisi. Onko taas tippunut työkalut tänne alle? Onhan ne. Harmi homma. Sataakin vettä. No. Tänään on muutenkin ollut sateinen päivä. Niinku luvataanko päiväksi ihan kaatamalla vettä. Kai se sopii tähän sitten... sama homma pelissä. Ulkonakki saakeli. Näkkiä vehkeet kiinni. Noin. Annetaan saman tien takapenkitkin kiinni sinne. Lain nohtamaan yksittäinen takapenkki. Jos oikein nussitaan pilkkoa, niin takapenkki. Noin. En tiedä mikä tosiaan lakittaa nyt peliä tässä. Viimeksi pori hyvin, on taas tämmönen lakinen paska. Kesäautokin niinku riippuu päivästä. Jos on vuoropäivä, niin se on just tämmönen lakinen paska. Mutta nyt käy vähän unilaakkia. Saa skipattua aikaa, vois jopa skipata koo... tästä on yökin melkein yli, koska... nyt on vaan tällä meidän nyt pelällä tuo fatiku ei nouse nyt tarpeeksi nopeesti. Niinku mä haluaisin, että se nousee, vaikka yksi jakso olisi yksi päivä, se ei sillä tavalla mene, niin... laitetaan tuo täyteen. Nyt tavetta jokeen soittoa. Eihän se soittanut. Et voi hitto, onko mulla puhelasku? Onko se... no... seinässä se ainakin on. Se on vasta nyt viety kaksi kertaa, niin kuin tiedetään, niin... no, meillä on vielä vissiin 4 kuskausta, se on tosi niin kuin hidasta tuo. Tosi hidasta hommaa, koska... me tavallaan vaikka tehdään niin 3 jaksoa, nauhoitan vaikka 3 jaksoa, niin se saattaa olla yksi päivä pelissä vaan. Vaikka nyt tästä kasaan vaikka parikymmentä minuuttia autoa putkeen, niin se on tässä pelissä vasta niin kuin oikeasti puoli päivää. Nyt kun se ei soittanut, nyt on taas aamu täällä. Mutta sitten jatkuu auton kanssa, se muutakaan nyt voi tehdä. Mitä nyt tuli laittaa seuraavaksi kiinni sitten? Varmaan nuo... nämä... Fispone. Niin kuin toivomusluu laitetaan kiinni siihen, noin. Ja toinen tuolta... varmaan se jokin otan niinku tähän niinku, tai se muuto skippaa, en oo skippaa muuttoa, mutta niitä... varmaan tää ajohommia skippaan tuossa pois jossain kohi. Ja nyt taas tuntuu, että niinku, se ollaan niinku samassa kohdassa jumissa taas tavallaan niinku yleensä. Yli kymppikö se oli? Tavallaan se ei mitään tekemistä muuta kuin auton kasaus. Jokeen kuskaus joka viisi jakso. Täällä minulla niin menee kuukausta olla jokke saatu muutettua. Jos nyt olisi tavallaan jokeen muutto tässä seuraavana, niin
sivuhommana myös. Ja sitten auton kanssa olisi, olisi kaksi hommaa, mitä voisi tehdä yhtä aikaa. Okei, yhden muuttokoiman tulee sitten kotiin kanssa auttoa vähän, lähtee takaisin. Näin poispäin. Tämä on oikealle puolelle tämä vehe tänne. Eihän se vielä tule, eikö? Kyllä sen piti tulla, joo, kyllä. En mä kuitenkaan vaarassa ollut. No, levyjarrut kaikki, tuolla on tämä. Millähän nyt tämäkin tuli sittenkin. Harmiko nyt se on mitään niinku... Ei oo mitään nyt tunkkia tässä oikein sillä tavalla, että saas ilmaan tuo auto. Mutta 12 milliähän se oli. Kyllä se niinku ukko tietää kaiken. Hei. Hei. On se kiinni, okei. Sä aikat siellä yhden niinku yksi kohta kiristämättä, mutta joo. Nyt alkaa autokasas maistua puulle, niin... Laitetaan yksi ja lähettää jonnekin muualle, yksi osa kiinni. Laitetaan vaihekeppi tuohon. Mä nyt sillä tavalla nyt tässä teet tämän skippaan, tämän niinku, yritän niinku nukkua, että Jokke soittais meille. Jos nyt tavallaan mulla optimi, että ei tule yhtä jaksoa, missä saatan pelkästään autoa. Tavallaan semmoista mä tavoittelin tässä, että... Jakso alkuun tai loppuun, kun saa vähän tai hakkuunkaan kotona, niin pari osaa laittaa kiinni, just sille ohi menne. Yritän kaikkien niinko... Kaikkien mielentömen takia yritän niinko välttää, että kasat saa autoa yksi jakso pelkästään. Noniin, soi. Eiköhän se vielä ei niin ei mitään, että se ei oo ilta vielä ees. Jos nyt ei soita, niin... Se on sitten varmaan sammunut. Kyllähän se soittaa, mutta aamu, hei. Ei se on mummo, joka soittaa kirkkoon, ei se on Jokke. No, voin mä senkin hakea kyllä, joo. Mutta mummo maksaa aika huonosti yleensä. No, ei voi mitään. Otetaan paljon hiasi tähän. Ja ketkä ruppee itkemään, että huijaa, niin hias jo tässä nyt seivissä otettu tänne pihalle. Sä nähdään viijää tätä koko ajan. Eli et sen tuu mitenkään huijaa kulkupeliä, vaan otan sen tähän, koska se kuuluu olla tässä. Jäi tähän pihalle viimeksi. No niin, se on aika loppu, se pitäis sekä riittää mummalla. Jos ei riitä, niin työnnettää saakin. Mutta just tämmöstä nyt saatiin tekemistä niinku tähän. Ja vähän rahaa tuon mukaan mummo maksaa meille. Sitten kun saapuu kotiin, niin voi laittaa pari osaa taas kiinni auttoa. Se tavalla itsestään niin kasaantuu. Siinä ei tarvii niin käyttää jotenkin liikaa huomiota siihen kerralla. Ja vettä, voi perhana, että on paskakeli. Oi vittu! Ja suoraan tolppaan, no niin. Sä meni tuon lauvan tauhi, jos rannekello saatavita, mutta eipä se toppakoille vielä. Ei oikeastaan missään kohdista edes välttämättä nyt tarvii. Nyt sale loppuu, hyvä. Nyt tässä on varmaan tutka. Ihan varmaan tutka ihan laitettu tähän. Haluan nähdä tämän kuvan tästä. Ei oo muuten ukko puskassa, hyvä. No, palataan tuolla, kun saadaan mummo kyyttiin. Joo, täällä mennään ja... Koko ajan pelottaminen tulee ralliauto perästä, mutta... Ei onneksi vielä mitään ääntä kuulunut. Tosissaan mummohan on. Siellähän se on. Päivää! Etkä tulla kyyttiin ollenkaan. Eikö se mukaan hiaseen tullu? Ei, mitä hittoa? Miksei tähän hiaseen mukaan tule? Onko se äänittekö se ovi auki tossa?
vittu se kuoli nyt! Ei, vielä mut tippu halkokasan väliin, voi paskaa. Miksi ei tullut tähän kyytiin? Että vaat niinku matkailuauto moli niinku pitäis vaikuttaa, jos on hiase oikeesti tulee, pitäis tulla tähänkin. Ei saatanaa. Haloo? Joo, pää liikkuu. Taju lähti. Ainakaan kurkiko tonne hamajalle, pitää siirtää vähän. No hittoko painaa, 120 kiloa. Ei oo niinku lihasta, vaan suomalaista niinku läskiä. Ai hitto. Tuli kai nyt tästä tuomiosta meille, kun vahingossa törmää. Mikä tuo R on? Reverse voi. Tämä on jonnekin saanut tämän mummon ulotettua piiloon. Pakko ottaa vettä, kun jono aijeli. Eikä se ole pelkästään nyt satsumaankaan tule, koska myös tämä on hiaslakin hakenut sen joskus. No, pakko se on modilla nostaa, kun ei tuo akka nouse mihinkään tosta. Noin, tuon sillä perse pystyssä. Kyllä on kovapäinen eukko. Eikä saakeli millään menee. Äkkiä, noin hyvä. Mitä miettikö tuossa niinku lisäätte minun naaman tuohon niinku pään. Tai niinku vartalon. Kuskin. Tämmönen karvanen jalka ja hameet tuossa väpättää, niin mitä mietitte, kun ajatte vastaan? Aaaaaa, vittu! Kun tuo mun koko aina, nyt äkkiä silmät kiinni, mennään kyyttiin. Se näkyy kaikki vehkeet, kun näittekö? Ihan kaikki oli paljana siellä. Ei saakeli. Elää oikeesti, elää. Miten tämä ei liiku tämän hiasekään, kun mä eksän vetää tätä niinku... Kun mennään mummo kyyvissä. No, mii jää mummo kirkolle kuitenkin, kun olisi sitä tehtävää, niin... Nyt ei kyllä tässä mitään rahaa ainakaan saa, se on ihan sitä varma homma. No, joku, jos joku muistaa, miten, niinku, tuleeko mummo hiase esim, niin voitte kertoa kommenteissa. Ei ainakaan siihen Volvoon ainakaan tulee. Siihen modi, mikä se pösöauto oli, siihenkään ei tulee. Ja paskarekka ei tietenkään tule, mopo ei tule. No satsumaan tulee se tiettää, mutta kyllä se pitäisi tähänkin tulla. Eikö se mummo tule siihen tankerie, mikä on se automoni, siihen, eikö se mummo tule siihenkin kyyttiin? Niin on kumman se ei hiase kelpaa. Mutta pääsi, että mummo hengittää. Lähti vaan tajuu. Löi pään siihen halkopinoon takaravoin jotenkin kolaattiin, niin se taju lähtee helposti pois. Ja parasta, se ei varmaan muista mitään. Se herää kirkon pikalta sitten siinä vähän niinku ruhjeilla. Ehkä se luulee, että se on niinku tultu kirkolle. Ja se on niinku poika lähtenyt, niinku pojan poika lähtenyt ja se on kaatunut siihen. Itse ei kompastunut. Jotain tämmöstä. Ja syyttää sitä niinku ihteensä vaan sitten. Kyllä pelottaa, mutta ajakka tämä tuntuu, että mä koen kaatuu tämä. Joo, katsotaan kohta. Mitä hittoo? Veti pussi päälle. Tuosta tuli risteyksestä käänny, niin veti pussi kylkeen. Hyvä, että ei lähtenyt henki saakeli. Mitä hittoo? No. Kai se pärjää. Eikä ole nyt oikeesti tutka ottunut. Ei, se on liikennemerkki. Tässä edelleen maisemat niin on vähän niinku 0-5, sanottako näin. Vähän semmonen niinku pistävä haju tulee tuota niinku. Suolainen pistävä haju. Hyi saatana. Elikkä ajatuskin niin naama vääntyy tällä näytön toisella puolella. Kauhea paska ja hiki haisee samalla.
nälkä palkki punaisella, mutta ei ole nälkä onneksi yhtään, kun on niin karsee tämä tilanne. Tällä kyllä vei kaikki ruokahalu ja vettä lisää. Ihan just mummo ollaan perillä. Olis kiva, kun mummolla olisi lompakko tai semmonen rahapussi, jonka voisi aina ryöstää. Olis aika hauska. Noniin. Eikä sun päätepysäkki oo tässä. Vesisateeseen makaamaan tänne. Siinä on vaikka kyläjanille niinku hommia. Voi ajolle pääsee, siinä on niinku tuore V8 siinä. V8 konnilla röpöyttää hän kunnolla saakeli. Meikö on vaan laittamaan nyt... Laitetaan yksi osaa satsumaan kiinni. Tää saa yksi osaa. Otetaanpä nyt tämä hiasi tähän. Että et saa tiellä. Ja sitten kahtomaan. Mäkin nyt tämän tunkee tähän. Tämä ei... Ei oo moottorin tiellä onneksi yleensä. Ei pitäisi olla. Noin, kaksi kiinni. Kolme. Eikä tämä kiinni etupannaan lommolle. Olis kiva tietää, kun tätä radiaattori tulee täältä niinku täältä pihalle. No ei voi mitään. Haisto vittu. Joo. Sitten voit laittaa tuo. Onko meillä konepelti? Oh, tämä laitetaan oranssista sen valmiiksi. Noin. Se oli siinä. Kiitoksia kaikille ja... Hyvää jouluodotusta kaikille ja... Muistakaa käydä kakalla. Joo, se on hyvää viikonloppua ja hei hei.